Oi Juman suikka. Mä en ole henkisesti vahvistanut viimeisen pelin kanssa. mä en ole. Mä en todellakaan ole. Illan viimeinen peli on PlayStation 1 kauhu klassikko, joka tunnetaan nimellä Silent Hill. Silent Hill 2 sai tämän remaken tässä kuussa, jos en ihan väärin muista. Ja vähän sen kunniaksi, mä en ole ikinä pelannut mitään PS1 kauhupelejä, en Resident Evilia. Oon mä sen Resident Evil 1 remakea kokeillut GameCubella tai Wiillä, jommalla kummalla. Mutta Silent Hill, olen tiennyt pelisarjan nimen kauaa, mutta en hittuakaan tiedä mitään, mikä tää peli on. Mutta on kauhupeli ja mä oon valmis tähän toimintaan. Sky, tervetuloa striimiin. Protenso, tervetuloa striimiin. Hyvä aika tulla ruudun ääreen. No ei oo, tää on niinku kaikkein kamalin hetki. Siis mulla on loppukuusta vasta tää horror game striimi ja nyt pelataan joku kauhupeli. Ei tää. Onks tää leffaa nähnyt? En mä katso kauhuelokuvia. Mä katson ainoastaan kauhuelokuvaa Tappu monta asiaa. Niitä mä olen Guilty Pleasureista katsellut, mutta käynnistetään nyt Silent Hill ja toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Noin. There are violent and disturbing images in this game. Muuten on myöhä, että on parempi experience. No niinpä se onkin. Mä nukun tänä yönä, jos mua pelottaa liikaa. The fear of blood tends to create fear for the flesh. Sinun pettiä. Sinun suojassa. Yeah. Shaku, kiitos. Tätä tarvitaan nyt. Halla. Alas. Nyt otetaan ohjeen käteen. Nyt tähdään tää. Nyt mä tiedän. Kidnappaan Arska ja katsotaan koko Hallavin B-luokan kauhuleffoja. Ei, et sä voi. Can't do this to me, my friend. Et sä voit tehdä mun tälleen. En mä ansaitse tämmöistä. Mä en ansaitse tämmöistä. Katsotaanko me kauhean pitkään tätä alkuvideota? Liittyykö tää oikeasti tarina, että me mennään näin aktiivisesti paikasta A paikkaan B? PS1 peliksi ihan kivan näköiset alkuvideot. Mahtakaa peli olla yhtä nätty. Peli on yhtä nätti. Mä en kehtaa painaa starttia, koska sit me missataan kuitenkin tärkeitä juonielementtejä. Täällä vaan pidätellään sitä, että mun ei tarvii pelata tätä peliä, mutta mä pelaan tätä peliä. En mä selvii. I can't. Vaikka se on tunti 30 minuuttia, niin se mä tuun tuijottaa tota rekordausta. Heti kun tunti 30 lyö, mä löytän emun kiinni. That's it. Ei nyt sentään, on parempia suunnitelmia mielessä. Apua. Oho. Silent Hill. 1999. Julkaistu PlayStation 1. Jahas. Mitäs optioneita täällä on? Vibraatiot pois. Peläytellä menua. Screen position. Kauhean peli, jota Halloweenon tulee pelattua Luigi's Mansion. Mä olisin mielelläni pelannut Luigi's Mansionia kuin Silent Hillia.
Tässä täytyy tietää se, että minä itse päätin, että minä laitan tämän pelin tähän näin. Ja ihan itseään saa syyttää, kuulkaa nyt, jos tulee jännä Gagerbergit housuun. Saa nimenomaan syyttää itseään. Ai ai ai. Let's play. Easy money. Oh hei, normal. Let's go. Itse valitsit se, joten tämä on jännä. Niinpä. Me katsotaan taas videoita. Auto-onnettomuus on tapahtunut. Veljeni, olet idiootti. Yeah. Niin ole. Höhkö minä ole ja mokoma. Sanovat useat. Tai sanoo eräs. Tästä lunta! Cheryl, where could you be? Senkin höpsö. Huh. This place is like a ghost town. Cheryl. Jaas. Kyllä nyt on jäykät kontrollerit, kuulkaa. Se kuulosti ihan kuin tuo ääni tuli pelistä. Minä duppailen täällä videopeleille, että jos tänne kanavalla ikinä eksyy, niin ensimmäinen asia, mitä pitää tietää, niin minä duppaan näitä dialogeja. Jos peli ei itse torjaa, niin näyttelen, niin minä hoidan se itse. Meikäläisen duppaussuoritteet leviää FinTuber kommunityssä kuin kulovalkia. Mitäs täällä on? Just mä kävin nää optionsit äsken läpi, mut... Mulla ei oo mappia. Aika outoa. Okei, juoksunappi löytyy, se on... Mikään 4. Tähän mun se on Xbox-ohjelmaa, se on X-näppäin. Toivottavasti peliäänet muuten sit kuuluu ihan hyvin. Footsteps. Et mun ei tarvii lisätä niitä, tai toi palkki ainakin huutaa hosianna, et se huutaa tuon vihreän puolen, et kyllä pitäisi jotain kuulla. Kuuluu, let's go. Nää audioasiat pitää aina vaan tarkistaa, kun pelit vaihtuu ja silleen. Cheryl? Is that Cheryl? Okei, tässä onkin duppi. Mä duppaan sit... ne, mitkä hän vetää mykkään. Where are you going? Hey, wait! Stop! Look at all those polygons. Yep. Koskos mun pitäis muuten päästä liikkumaan tästä kohdasta? Liikus nyt. Herra. Liiku! Näyttää siltä, että pukasit tai jotain. Näköjään taisi pukata. Ei saakeli. Pitääks tää nyt restaata? Ei tää onneksi ollu hirveen niin kylmät oltavat, että herra on ihan jäässä. Oh no, no niin, kauhun vallassa. Tämä peli ei toimi. Tämä peli käy nyt hitaalla. Menakkaas. Tehdäänpäs... tehdas resetys tässä kohtaa. Noin.
Se oli siinä seuraava peli. Se oli Silent Hill, siis aivan liian nopea peli. Tämä oli liian kylmä pelille, kyllä. Ai. Koska sit mun on syytä epäillä, että peli kaatuu, tai siis tämä romi ei kestä EPS-Xen voimia. Tai sitten tää, kun mulla on myös vähän tämmösiä kosketusherkkyyksiä tämän ohjaimen kanssa välillä, että jos se tuikkasee johonkin oudosti, niin sit se saattaa... GG oli lyhyt. Cheryl? Is that Cheryl? Et se saattaa... Se tekee kyllä kosketusta, niin se saattaa katkaista pieneksi hetkessä aikaa yhteyden tästä ohjaimesta. Se yleensä auttaa sit, jos mä resetän. No niin, nyt tää poika liikkuu. Cheryl, venaappas hetki. Sotto Matte, ku tää sai. Joo, se johtui siitä. Yhteys meni hetkeksi aikaa. Ei siltä näyttää, kun et halunnut muuttaa pelejä, joten jatketaan. Juu, ei mulla olisi tässä tähän vaiheeseen. Herra! Miksi sä pokitat, jos mä tilttaan alaspäin? Mut sit jos mä niinku eteenpäin, niin sitten suostutaan. Miten te... Tää herra pakittaa, jos mä imputan alas, niin hän ei käänny juoksemaan tohon toiseen suuntaan. Ei suinkaan, hän pakittaa. Mun on itse käännettävä tämä hahmo vasemmalle ja oikealle oikeaan suuntaan juoksemaan. Ei nää kauhupelit tälleen toimi! Tässä on kauheat kontrollit jo. Herran isä sentään, siis... Tämmöstä askelta. Voi helvatto. Ei oikeesti. Kattakaa nyt tätä juoksuanimaatiota, siis herra, lähtekäs juokseen. Siis hänen juoksunsa näyttää niin siis, en tiedä. Kyllä niin outoa taas, et. Ihanasti hän laukkaa taaksepäin, kun... I'd better follow Cheryl. No, mennään tuonne sit. Voi aikaa, kun pelit on niin vaikeeta liikkua. Yeah. Nyt mä elän tämän kauhupelin. Kauheat kontrollit. Jos nyt tehdä mitään äkkinäisiä liikkeitä, niin sitten kaikki pitäisi olla ihan Buenos Airesissa. Eli ihan bueno. Se bueno kombo on hyvin Buenos Airesin kanssa, niin sen takia. That's why you use the saying. Jaaha, sit joku kävi portilla. Cheryl meni varmasti sieltä. Beware of dog. What the dog doing? Mitä koiraa tässä pitäis varoa? Oh god. Hyi. What the... What is it? Ei herra... Koira on kuollut. Ihan jestas. Kyllä on tosi kivat kontrollit.
That's strange. It's getting darker. Better than nothing, I guess. Jos mun takana on nyt joku möllykkä. Saakeli. Oh my god. Älä viitti. Miksi mä oon joutunut johonkin teholle? Ei kamala. Täällä on aivan liikaa verta. Too much blood! Tää musiikin vaihtuminen ei auta asiaan. Sitä minäkin mietin. Oh my god. Näpit irti. Oh. Toi kyllä unien uni, kuulkaa. Wow. Katsiinissa on duppia. Olisimme tarvinneet. Was I dreaming? How do you feel? Oh, like I've been run over by a truck. But I'm all right, I guess. Glad to hear it. You from around here? Why don't you tell me what happened? There was blood everywhere and there's someone... I'm just a tourist. The dog died. I came here for a vacation. I just got here. I don't know what happened. I'd like to find out myself. Tämä PS1-vipa on niin kivaa. Have you seen a little girl? Nice. Just turned 7 last month. Short, black hair. My daughter. Sorry. The only person I've seen in this town is you. Where is everybody? I'd tell you if I knew, believe me. But from what I can tell, something bizarre is going on. Bizarre. That's all I know. Adventure. What's your name? Harry. Harry. Harry Mason. Harry Potter. Sybil Bennett. Sybil Bennett. I'm a police officer from Bram's, the next town over. Bram Stoker. The phones are all dead, and the radio too. I'm going back to call in some reinforcements. Hold it. Where do you think you're going? My daughter. I've got to find her. Tyttäreni, minä etsin hänet. No way. No etkä. It's dangerous out there. Siellä on vaarallista. In that case, I need to find her now. Cheryl's no, my little girl. Siinä tapauksessa minä etsin hänet nyt. Hän on pikku tyttöni. En minä voi jättää häntä tuonne. Have you got a gun? Toi päähenkilö... No. No. Musta tuntuu, että hän ei ole ihan inessä tässä duppauksessa. Toi, toi Super Penetäjänne näyttää kyllä hoitaa homma, mutta meidän now päähenkilö... Listen. Hän ei nyt oikein tajua vähän. Before you pull the trigger, know who you're PS1 dupit. Huhhuh. And
don't do it unless you have to. Äläkä ammu, jos ei oo pakko. And don't go blasting me by mistake. Don't go blasting me. No juu, en ajatellut ampua poliisia. Yeah, thanks. You do best to stay nearby. I'll be back with help as quick as I can. Jotais. Pohjoisnuoli, mittakaava on 100 metriä, eli 1 senttimetri kartalla vastaa 100 senttimetriä. Tai 1 senttimetri kartalla vastaa 100 metriä. Anteeksi. Kauppa on tossa noin 100 metrin päässä. Jipii. Toi Silent Hillin toi mittakaava voisi kyllä laittaa ulkopuolelle. Joko tonne oikeaan alakulmaan, missä kartoissa yleensä on se mittakaava, ja pohjoisnuone menee sitten yläkulmaan aika suuremmaksi osaksi ajasta. Näitä pystyt zoomaan tälle, nice. Mut missä me nyt olin? Mä olen täällä. Midwich. Keskiluokkaisen voileivän elementaarinen koulu. Meidän on pakko mennä kouluun. Tyttö on mennyt sinne omin päin. Olis nyt isältään eväät pyytänyt, mutta et keksin on lomalla. Someday, someone may experience these bizarre events. Hopefully they will find my notes useful. Jes, löytyy tallennuspiste. Mitäs study? Study, dammit! Opiskelkaa, hemmetti. Yeah, parhaani yritän viidennen vuoden yliopisto-opiskelijana. Jo tekisi itsekin kartan eri tavalla. Yeah. Keittiöveitsi. Minä melkeinpä toivon, että Silent Hill alkaa hitaasti, ja mä toivon, että noi, mitä mä näin siellä, niin oli tuo alkupeläytys, verinen ukkeli, oli se ainut asia tai hirviö, mikä siellä roikkus. The radio, is it broken? Can't hear anything. Mutta siinä vieressä on joku... En saisi ketsuppeja ja sinappia ottaa mukaan. Siis tiedättekö te, minkälaisia voimia ne antaisi täällä meidän härille? Puhu graafikkona, en mantsa-opiskelijana. Yeah. Se graafinen ilme kans liittyy siihen, että mantsassa täytyy vähän olla pelisilmään sen ulkonäjön kanssa. Ulkonäjön kanssa, että mitä se näyttää graafisesti. Vaikea käyttää. Miten keittiöveitsi on vaikeampi käyttää? Ase pitäisi olla vaikeampi käyttää. Hard to use. Miten se on vaikea käyttää sitä? Niin, huita se vaan. Käteen veitsi, huita se. That's how it works. Ja sit radio alkaa toimia. Radio. What's going on with that radio? Tein kovan vaivan rahatakseni sinun perseesi tuonne ovelle ja sitten sä huomaat, että radio toimii.
Mikä perse? Tänne tulee jotain lepakoita. Ulos täältä. Nyt vähän äkkiä. Harri, pois tästä. Tää ohjattavuus on niin ääs. Nyt mennään katsomaan. Meidän härä. R2:sta. Voi herra jumala. Se nyt tappo Harrin! The longer Harry aims at the enemy. Pelin olisi voinut vaikka kertoa, että missä, miten otat aseen esiin ja tähtäät. Kuinka sen teet? Klassista PS1 aika, kun ohjattavuus ei riitä. Siis kolmella ristinäppäimellä, kun minun pitäisi taistella itteni pois tuolta kulmasta, mä yritin juosta pois sieltä, tää vituun peli. Ei, sä menet takas sinne nurkkaan ja se lepakko tappaa sut. Speedrunaisempa tää peli. Niinku. Jesus Christ. Noniin. What's that? Huh, radio. What's going on with that radio? Sitten katsotaan, kuinka kauan mä oon tässä fightissa. Mitä täällä tapahtuu? The radio may be useful for something. I better take it with me. No. Niin, sinä hakemaan se sinun radiosi, saatana. Tänne näin, käännys nyt. Mennään yhdessä hakemaan. Harry, täällä on radio. Tää äijä ei vaan osaa. Ei vaan osaa. There's a pocket radio, take it. Miksei plussa ole menu, vaan se on joku selekti. Portable radio that emits static when monsters are near. Ok. Se on nyt päällä. Laitetaan se pois päältä, niin monsteri tulee yllätyksellä. Noin taikaa, kun Select edes tekee jotain. Yeah. Missä Cheryl oikein on? Taidan mennä katsomaan taas tuota katua.
Seuraavasta risteyksestä mennään vasemmalle. Ei saakeli, sieltä ne taas tulee. Auki tai tapahtuu hirveitä minulle. Nimenomaan minulle tapahtuu hirveitä. Uhu. Niin, unohdin taas kysyä, onko chatti pelannut, chatista kukaan pelannut Silent Hillia? Mä epäilen, että täällä saattaa olla joukossa eräitä, jotka saattaa olla pelistä perällä. Perällä ja perillä. Ei saakeli, ei, ei! En ole, että on tuttu jotenkin, vaan olen kuullut YouTuben kautta. Yeah. Meikä vähän yleisesti vaan tutkinut näitä Wikipedia-artikkeleita Silent Hillin liittyen, mutta en muuten tiedä yhtään mitään. Ihana. Handgun bullets. Oh my god. Hyvä. Lisää kuteja. Ei tunnu niin hoopolta lähteä keittiöveitsellä tappamaan näitä kavereita. Sketchbook cover, this picture, it's me. The first picture that Cheryl drew in the sketchbook that I gave her on her 5th birthday. Mä oon pelannut jonkin verran. Ei oo sillai, et eka Silent Hill, minkä omistaa just tuo kakkosen remakeisen leffan, tästä on kyllä nähnyt. Alright. Eli sä oot hommannut vaan Silent Hill 2 remake, mutta et oo hommannut noita muita. Tai pelannut noita tosi vielä. Mä oon painanut väärää nappia koko ajan. Steel pipe. Kyllähän mulla on tämmönen putkilo kelpaa. Se on hyvä ase. To school. Isn't this Cheryl's sketchbook? She's at the school. Wow. Mä sanoin, että meidän pitää lähteä kouluun. I told you guys! Mä oon edellä aikaani. Kova homma. Mikä jätkää. Ah, tää puoli tästä paikasta on... Hiljetty. Nyt mun pitää varoa noita koiria, kun mä poistun täältä, niin... En joudu niiden tappamaksi. Olisi sääli, jos minut tapettaisiin ensitilassa. Odossa ja vielä pimeitä myös kaupan päällä. Yeah. Mutta olen Fasmofobiassakin ollut hylätyssä koulurakennuksessa ja siellä pelännyt haamuja. Oh my god. Koirat on irti. Who let the dogs out? Sitten täällä on jotain perkuleita. Hmm.
juoksemaan tänne lumituus. Apua. No me ihan päinvastaiseen suuntaan. Tänne päin. Vaaroja kohti! Apua! Hetkinen, voisin kyllä katsoa healthitilanteen. Onko se paha? No... No nyt näyttää hyvältä. Täytyy vaan löytää noita putiloita. Sitten lisää. Joku perhän on mielestä Shattered Memories, mikä tuli joskus hommattua Vitalle, mitä mie unohdin. Mut en oo näitä ykköstä, kakkosta, kolmosta, nelosta. Alright. Typerä siirrekäs lintu. Se oli vitsi! Se oli vitsi! Älä suutu leikistä! Läppä oli! Läppä! Ei, tie tukossa! No ei sitten voi muuta kuin ottaa toinen reitti. Sori, kun mä tulin vaan katsomaan näitä koiran paskoja täältä. Pitäis huolehtia paremmin, että koirien jätökset kerätään. Älä suutu! Vitsi tätä peliä. Apua! Älä koske! Don't touch me! Juokse! Run! Ei, nyt se... Se... Radio taas pärisee. Ja ne, joka tarvitse mitään, kun vaan juoksee. Juu. Vanha kunno. Paetaan ja otetaan kaikki nää, kato. Vihulaiset meidän perään, niin mitään hätää. Kato, mäks mä nyt oikein sen suuntaan vaan. Ei kun päinvastaisen suuntaan, mä en osaa hahmottaa. Doghouse, Levin Street. Alright. Levin Street. Doghouse. Käännys ympäri, hyvä ukkeli. Joku tässä Silent Hillissä nyt on kumma, kun koululle vielä tieton kaikki. Oh no. Naapuri koira vaan tuli. Tuli perään. Katsotaas missä nyt tasolla. Edelleen reitillä. Labyrintti tottakai. Yeah. Ihan se arvata, että tiet ei ole koskaan suoria Silent Hillissä. Silent Hill Shattered Memories on kytköksissä tähän ekaan Silent Hillin ja pelataan kans Harry Masonilla, mut en kyllä muista juonesta paljon skeidaan. Alright.
Ei sillä tarvitse muistaa, mutta ei saatana! First aid kit, kyllä! Ja samalla kun koira hyppää. Ja koirat eivät edes osuneet. Naurattaahan se. Taas. Alright. Mä käyn mottaa sen vähän noin koiri. Noni. Oh no. Älä Henri kuole. Vaikka tilanne näyttää jokseenkin vakavalta. No se ei auttanut. Henri, please. Pulu! Tervetuloa striviin. Apua! Ei täältä pääse pois, vittu! Tämä on vettä. Tämä on vettä. Minun pitää ottaa vettä. Pitää päästä se pois näiden koirien luota. Apua! Jonnekin turvaan äkkiä. Että minun mielenterveellä yhtään hyvä. Otetaan se aseet takaisin ja turvallisempi olo ja voimakkaampi olo sen kanssa. Mitäs pullolle kuuluu? Onko Hiljaiset mäet tuttu peli? Mahdollisesti. Hui. Mitäs tässä chillia ilta? Let's go! Mä pystyn ottaa vasta chillistä, kun mä pääsen tästä pelistä ero. Oon tulikin katsomaan, missä kohtaa sitä ollaan menossa. Mä oon tässä aika alussa. Mä vihaan näitä kontrolleja, tai tätä kääntyvyyssysteemiä tässä, että jos mä koitan ristinäppäimellä mennä, niin kun osoitan pan alas ristinäppäin, että se ei käänny tää ukkeli, vaan se äijä pakittaa, niin se kääntyminen on minusta itsestäni kiinni. Mun mielestä on niin ass, kun ollaan ja osaa. Tää vaikeuttaa tätä mun gameplaytä huomattavasti. Tää pitäis olla kauhupeli ja tää on mun mielestä niin surkuhupasa, että mä en tykkää näistä ohjattavuuksista yhtään. Näettekö te muuttos valintaruudus vaan Kilmerin pärstän? Joo, nää alkuvaiheen tankkikontrollit on kyllä harvinaisen revaasti. Yeah. Että tänään on ehditty kokeilla Rain Worldia, Dead Cellsia ja nyt The Silent Hillia. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että nyt Dead Cells on näiden kolmikon kyllä ehdoton voittaja. Et Silent Hill hävii vaan sen takia, kun tää kontrollit on niin kakeaa. Mä voisin kyllä taas tarkistaa, että mihin helkkariin mä oon menos. Ja se on väärä suunta, tottahan toki. Täällä sotaa lunta ja täällä on usvaista, täällä mitään näje. Oot pelannut pelkkiä vaikeita pelejä tänään. Yeah, pelkkiä vaikeita pelejä, mutta Dead Cells oli sentään hauska. Tunsi olevani voimakas, pelasin niinku Mega Man Zeroa. Ihan sama vipa. Sai tuplahyppiä, sai jäädyttää, sai rollata menemään ja huitoa hullun lailla. Ukko juokseekin kuin paskat pousus. Yeah, tää juoksee siltä, kun sillä olisi just tulos paske pousu. Et niinku, tää on just tämmönen, mikä animaatio siitä, kun sä oot menossa vessaan. Kauhees kyyrys sinne. Oh god! Where's the toilet? Tää on se vaikea peli muutenkin kuin kontrollit. Yeah. Kyllä, kyllä. Henrin kakke ongelma, kyllä. Henri!
Toi ei tiedä hyvää. Sitten mä en ois ampunut noita hirviötä, mitkä lentää mua kohti. Mä oon vaan... Meikä on vaan siis juossut niitä pakoja väistänyt ja silleen... Naruuttanut niitä. Ei kulu luonit. Ei taas. How is this possible? Harry. Speedruni vaan, yeah. Speedrunasin Silent Hillia ilman, että tiesin speedrunnaavani Silent Hillia. Joo, ei kyllä musta sais kyllä speedrunnaamaan tämmöstä peliä. Ei kyllä sais. Nyt täytyy kyllä pakittaa katsomaan, mitä tuossa kyltissä luki, koska mä luin vauhdista, että siinä luki fart time. Mut se on no parking anytime. Eiks mä nyt saa röpötellä rauhassa? Pierukielton kyltti keskellä kaupunkia siis. Täällä on muitakin ongelmia, kuten esimerkiksi nämä... Apua! Huonosti käy! Tää äijä on jotain niin melkosta. True. I was there. Motinus, welcome to the stream. How are you doing? Oh god. No parking anytime. Mä pääsen pakoon. This place is called Ghoul. Oh dear. It's time to stop, okay? No more monsters. Oh no, there's another dead end. God damn it. There's no way we can reach the school. There's no way. All entrances are blocked. We need to get the hell out of here. Oh wow, that voice switch was funny. I don't know why. Well, yeah, that's about 50% of the my streams are some... Are that my voice is gonna change every now and then. Either because the situation is dire, or I'm doing voice acting. One of the two. And right now, the situation is quite a dire. I'm hopelessly running around Silent Hill. I'm trying to watch my step, I guess. I'm so close to K-supermarket. Where I can grab a cup of coffee and more vitamin C so I can survive yet another day in this foggy and snowy hell we call Silent Hill. And there's a dog. What the dog doing? Mikä väistö? Ovi auki! Tai tapahtuu hirvi! Who let the dogs out? Woof. Legs. Legs! Siis täällä on jalkoi ja munia. What else is there for sale today? There's milk, legs and eggs. That's a liquor store. Finnish words, true, I was there. Yeah. Pretty muchy. Pretty much alright. But that's fine, that's just totally fine. I don't wanna get too rusty with the other language that I've promised to use when people are typing in the chat. I must not forget. Even though it still feels kinda awkward to just quickly switch from Finnish to English, but I've been getting better at it the more I've been a VTuber. And I mean, right now it doesn't even feel awkward, but like back in the past it did. And I was so conflicted of whether I should whether which language I should truly use. I'm just
going through the automatic finish every time I kick off the stream. Until somebody says something in the other language, then I can keep it as a stable. But yeah. Don't you dare! That's mine! The medicine is mine! You will not have the drink! Ha ha ha! I wonder would that Finnish sound without consonants? I wonder what would Finnish sound without consonants? It would sound I don't know, that would be some kind of, I don't know, primal language. Mietin, kun menet alkoja, ne myy jalkoja ja kananmunia, niin kun justiin luit ne asiat ikkunassa. Yeah. Siis, kyllä on Alkon kaupoissa nyt tuli joku inflaatio, kun oletaan myymään jalkoja. Tota noin, niin pääasiallisena. Mihin mä oon päätynyt? Siis, tää on nyt... This is aimless gameplay. Tämä on mehtä. Also, thank you for the hydrate. Much appreciated. Let's pause the game. Before I get mauled by the dogs. Water is so good. It's so good. Chat, you drink too, not alcohol preferably. Yeah, please don't. If it's not on the menu today. If it's not on the if it's on the menu today, then go ahead, but be mindful. don't drink too much. I mean, I don't even have like I don't have this. How should I pronounce it? I don't tend to spend too much alcohol these days. But really on the student happenings in the university student hangouts. Sometimes I do load myself with the arsenal of ciders and beer and even the stronger alcohol drinks. But that's because I'm mostly a social drinker. Like I don't like to drink alone. I don't like doing that. So, but if it's a social gathering, I might drink some. So I'm mostly doing it for the social reasons. Not in every social reason, but like. But that's how I do. No parking. Do not block area. How does one simply block an area? This area has been blocked from all the directions. Look guys. This place has been blocked with the X letters all the way of Silent Hill. How am I supposed to unblock everything? How am I supposed to build them roads here? All by myself, me, Henry Mason. No, Harry Mason. Olemme mennyttä. Olemme mennyttä. Oh no. Pause. I need to read the chat. Nykypäivänä muuten emme juo mitään ollenkaan, kun kaikki on kallista. Yeah. Mutta enimmäkseen se juominen on jätetty sinne opiskelijabileisiin ja sosiaalisiin gatheringeihin, että muuten en siis juo itse yksin ainakaan. Säästän rahani mieluummin korttigachaan. se tekee taloudelle vähän kipeää, mutta se on valinta. Watch out, binge drinking is really dangerous too. Take care of yourselves. Verot kiitti meitä, niin siitä. Yeah. Alright. Where I've been running to.
That's right. I was running to this direction. And let me guess, there's a roadblock at the end of the street. Or the road's being cut off. That's just as I pause the game a bit. There is some freaking monster coming up from the horizon. It has wings. Oh no. Holy shit! Aloittaa peli sitten. Peli on mahdoton. Yeah. I start a game and the game is impossible. Damn, that's quite a big bird. I'd rather see all those small and cute passeri for me, but instead I'm getting this monster lizard flying toward me. I've had it with these monsters in this goddamn city. Ei saa, se löi olkapäähän. This is not fun. Lopeta! Mene pois! Pois! Ja tuolla on koiria. No, the dogs! There's no place to hide. I'm going to the wrong direction again. And no, I'm not enjoying this. Keep running, Harry! Keep it up! Älä kiusa! Siis, hyvä mies! Mene nyt! Poliisi! Ei! Tietyssä tähän! Apua! Meidän pitää päästä pois täältä. Juokse, Harry, juokse. Renotus, tervetuloa streamiin. You're almost as bad at orienting yourself than me. Yeah. I am truly bad at it. I am truly bad. It would really help if the map would be on the corner. But instead I need to press the triangle button, in this case the Y button on the Xbox, and open up. Kuka tarvitsee asetta, kun voi vain juosta ja säästää kaiken? Yeah. Mä säästän aseet tärkeisiin juttuihin. Täältä lyijyllä. Mitäs Renotukselle kuuluu? Mitä olet puuhaillut? Me pelaamme Silent Hillia. Mä yritän pysyä hengissä. Tämä maailman monstereilta. Ei koira! Ei haleja! I'm allergic to dogs. Not really, but those kinds of dogs. What the dog doing? I found a quickie mart. Let's see what kind of treasures I can find in this place. There's a drink, and I shall have it. I'm trying to learn Finnish with Duolingo, but I don't think it's helping. Really bad app. How's that bad? What's Duolingo doing wrong? And that is a... That's a one hard language to learn, honestly. Kudos to you, Mutinous. Going for the learning Finnish language is the... Ooh, there's many health drinks here. I mean, it does something, but then it will be like, okay, it says words, and okay, how to speak it again. Yeah. I mean, like, honestly, huge. Huge respect for those who even try to learn Finnish. Like there's Adam, Ambient Adam, also a fellow VTuber and a viewer, also studying Finnish, so... But yeah, I know a couple of people here on the channel.
on the viewer base. I get that the sentence is wrong, but there's no actual explanation about the grammar. Well, the grammar is the really the one of the most horrendous things. That's the bad part. The grammar is the challenging, yes, because we have a lot of those. How are they? I don't have a dictionary over here, but in Finnish it's called sijamuodot. Tai taivutusmuodot. Tai sijamuodot lähinnä. Illatiivi, inessiivi, ablatiivi, allatiivi, just nää kaikki. Illatiivi, just nää kaikki. Mitä meillä on nää miljoona kappaletta. Another first aid kit. I am getting lots of goodies here. Ja verbit. And the verbs, yes. Oh damn. Piirtänyt tehtiin tänään eka kertaa kurpitsapiirakka. Päässää vaan syömään sitä vasta huomenna, kun se pitää jäähtyä yö. Damn. Se on just nerokasta leipoo iltasen, kun jos se leipoo iltasen, niin sit sitä jää seuraavalle päivälle, eikä sitä rupee heti tuhoamaan. Mä oon aina kuullut tosta kurpitsapiirakasta, niin onko se kurpitsapiirakka sit niinku makee vai suolainen piirakka? Kertokaa kurpitsapiirakoiden tekijät, niin onko se makeet vai... Mä en kauheasti itse välitä kurpitsasta, mutta... Tota noin, niin... Mut onko se yleensä sit makia vai semmonen niinku suolainen vai... Siis mä, mun ymmärryksen mukaan kurpitsahan maistuu jokseenkin semmoselta makea-ish. Oh wow, with all those people there might be even 8 Finnish speaker on this planet. Yeah. Even 8. I just got lucky because I was talking Finnish in first language, then English. Yeah. Makea kuin mikä. Damn! Oikeesti. Mun pitää joskus maistaa tota piirakkaa. Mitä siihen sit niinku laitetaan siihen itse piirakkaan? Mä oon vaan kiinnostunut, koska mä oon kuullut monasti niinku tästä kurpitsapiirakasta, mutta mä en oo ikinä selvittänyt, mitä siihen oikeesti laitetaan. Ja nyt hyvä tietää, että se on makea. Edelleenkin semmonen Kurpitsaa. Totta kai sinne kurpitsaa laitetaan, mutta mitä muuta? Mikä tekee siitä piirakasta just silleen hyvän? Laitetaanko siihen jotain, niin kuin, en mä tiedä, tuskin se mitään murua laitetaan päälle, niin kuin rabarberipiirakkaan. Niin kuin, tätä mä vaan kyselen. That's what I'm asking. Oh yeah. Pelkkää kurpitsa, pelkkää kurpitsa! Kai se taikina on jotain muuta kuin kurpitsaa. Kurpitsapohjaan tehty kurpitsa piirakko. But yeah. Oh dear. I also speak a language that is spoken in only one country, so I understand. Matanas, weren't you from Italy? Is that what you're referring, or have I learned it wrong? Or do I remember wrong? I might remember horribly wrong. Yeah, Italy, yeah. I thought Italy would be spoken in like... I don't know, I just had a rough feeling about an African country. But I just might be wrong. And maybe I am. But yeah, Italy. I always mix up, Spanish and Italy. I always mix them up. But when I see the K, it always is a Spanish, but somehow I just tend to mix Italy and Spanish. They are nothing alike, but still.
Piirakka pohja, jauho, sokeri, suola, voi, täytä, kurpitsa, mausteet, kondensoitu maito, ruskea, sokeri, kananmunia. Se on jännä, kun peli ei sano yhtään vinkkiä, ja sitten sanoo, että sun pitää päästä tänne, mutta se ei auta, kun kaikki tieto on kiinni. Siis mun on nyt kaikki tää evidenssi. Käydä huomenna ostamassa kirjanvahtoa sitä varten. Damn. Doghouse. I think I should go to the Levin Street, actually, then. Which is, Yeah, I need to turn back. Turn back right now! Oh god. Stop hitting me. I mean, Italy had some influence in Ethiopia and Libya, but I don't think they speak Italian still. I might have to check that on Wikipedia. Iltaa, Meinardi, tervetuloa striimiin. Tässä pelissä tulee kyllä kartta täyteen rasteja. Se on kyllä tullut huomattu, kun mä yritin ensimmäisenä vihjeen, mä yritin vaan päästä kouluun, ja kaikki tiet kouluun on suljettu. Silent Hillissä ei ole kouluja. Laita kuva Discordiin. Laita toki. Kaikkia leipomisen saa laittaa Discordiin Arcticselle. Into the Neo Arctis. And if people are wondering what is Neo Arctis, it is my Discord server. I'm getting some food pics. Pumpkin pie pictures. Much appreciated. There's the Backman Street. I see you're tired, man. You've been running endlessly. Okay, maybe we should walk because Mr. Harry Mason is tired. He doesn't have the strength to go on anymore. He's been running here in the fog and snow. I've never had pumpkin. I've had a couple of times. Maybe a couple of times a year I tend to taste a pumpkin, but mostly it's not the... Pumpkin is something that I truly don't care about. In the terms of the taste. But people have been really hyping about the pumpkin spice latte. That's something people really adore at this time of the season in fall. Here in Finland. My friend Krope's friends have been hyping about the pumpkin spice latte. About how that's good. I haven't had the taste. Never. Only the seeds, those taste good. Oh no, Starbucks. I have never been on Starbucks. I've never been there. And after what I've heard about them, about the certain conflict, I haven't been visiting. And why should I? I just tend to enjoy my morning coffee, that's all. Pelitaikossa vaan klikkaa nappulaa ja juosta, that's it. But the pumpkin seeds are... Those I've also had. Ja se on vielä ekaa kertaa tehty kurpitsapiirakka, let's go. So good. So good. It tastes really similar to chai latte. I've had chai latte because last week I was spending a weekend with Chaku and I got the taste of the chai latte. Or did I? Yes. Chaku did have latte and I had a choco, hot chocolate. And I took a taste, it was so good. So if that tastes the same, then... Yeah. Yes, it was chai latte. Yeah, thank you. Thank you, babe. It was. Gladly my gladly my memory did serve me well.
Starbucks tried to come in Italy, they failed hard. Yeah, especially in this time of these times, they did fail. And if it truly tastes the same with the pumpkin spice, then damn. Oh no, the dogs! Who let the dogs out again? Come on! Harri! Karkuun! Hanee täältä! Sitä äkkiä lähemmästä risteyksestä nyt helkkariin täältä. It's time to stop, okay. Meneekö mä nyt taas jonnekin? En. Mut kyllä mä meen. Tää on ollut jännä peli. Ei saakeli, siis... Tää... Nahkainen lisko kävi vähän antais vauhtii. Can't say how does the pie taste yet. Need to sit in the fridge for the night, but I hope it tastes good. I really hope it tastes good as well. And also, goddamn Renotus, that's a new emote I'm seeing. Renotu eating, that's so cool. Let's go, brand new emotes. We also got a brand new lineup of emotes. I've removed the old ones in the way of the rebranding that I've been doing ever since the debut. Ever since the debut, I've been slowly putting things together. And the first thing has been renewing all them emotes. That's why you might have noticed that I don't have the too many emotes right now that I used to have. But we'll slowly but surely gonna get them all updated. And that also means to push me to update my redeems and alerts. Because I've been really thinking about putting those channel point redeems under a green screen. I've been using a magenta as the color for the chroma keying for the all the animations that you can see when you redeem something. It's on the magenta screen. It's not on green screen. Why am I not using a green screen when I'm chroma keying all these effects? It's because Halla has green eyes, and because Halla has green eyes. If the chroma key would remove the green color, Halla's eyes would be completely black. And that would make Halla look a bit scary. So that's why I have used magenta. But I am going to update them so that Halla would have a different color on its eyes on the channel point redeems. Halla's OG eyes are green, but in the channel point redeems, the color is different. The color will be different. Which is blue. They are going to be blue. And I'm going to need the help of the Halla's mother figure is going to help. At least my character has no pupils, but still cute. You can take the away too if you want. It is on the Discord server, so it's okay. Renotus, I can't take that away. Se on Renotus semmonen juttu, että en mä voi ottaa sitä pois. Se on ensimmäinen emote, en mä voi ottaa sitä pois. Vaikka mä pystyisin päivittämään sen, mut I don't wanna.
Mutta oli paljon tunnearvoa sille emotelle Renotus. En mä voi antaa sitä pois. Vaikka tekis mieli, niin en minä voi. En minä voi hyvä. My heart can't take that. Se oli ensimmäinen emote. Sillä oli niin paljon tunnearvoa. Mä oon monasti sanonut, että mun pitää tehdä kirjallisena allekirjoituksen. Ne kunnon kaavake, lupahakemus, että minä saan laittaa tuon pois. Mutta mä... En mä pysty siihen. I'm too weak. Historia ei voi poistaa. Ei voi poistaa kyllä. Meillä ehkä ei ole niitä vanhoja emoteja enää, mutta ne elää meidän sydämessämme. Ainakin niiden, jotka on ollut täällä pidempään ja nähnyt ne, niin tuota... Heidän sydämissä he ovat edelleen olemassa. Oh, why you had four arms for a sec? Yeah. I have a toggle. And I can combo them. So I can make myself a monster if I want to. Look at it. I have four arms. I am a machamp. Maybe I can remade it to look like Halla. Oh my goodness. If you can do that, Renotus, I would be so grateful. I am willing to pay for that remade version. I am ready. Where do I send the money? Because if you offer it like that, then how could I refuse? How could I refuse? But I still hold it dear. But I still hold the original high emote very dear to me because it was the first one. I never asked it and you just did it for me. Just gave it for me, just like that. It was the first one. OG Arska fans know. It was the first ever emote we got. No money, I just make it someday. Yeah, take your time, no rush. Absolutely no rush. This rebranding and everything happens on its own pace. Oh man, I just can't find the goddamn location where I need to be. Just, do I just really need to go to the cafe? Honestly, this game just doesn't give me anything. I have to figure things out by myself, but I'm just endlessly running this city. Well, that is the Silent Hill gameplay. And I really hope people watching on this VOD on YouTube are gonna have a plenty of fun time watching me running around this place point blank without no plan. No plan going whatsoever. Oh god. Olet varmaan juossut 30 minuuttia putkeen. Yeah. Mä oon juossut 30 minuuttia putkeen, mutta se johtuu vaan siitä, että mä en todella tiedä mihin helvettiin mun pitää mennä. Mä en tiedä, ja se on tää hauskin juttu tässä. Ehkä sinun pitää löytää jotain, että mihin pystyy mennä eteenpäin. Yeah. Mut tässä on enää vajaa parikymmentä minuuttia, tai siis no, tässä on yli 10 minuuttia vielä jäljää, niin en mä nyt tiedä. Katsotaan nyt, kun siis kouluun ei pääse. Mä en voi mennä kouluun. Joten ainoa tapa on nyt vaan mennä tonne Surman suuhun. Jota mä ehkä glue-tapainen, jos sitä vaan tietää. Katsotaan nyt näitä esineitä vielä kertaan. Mitä meillä on? It's gonna be a gift for the community. A gift for the community. That is a gift that I also treasure. Till the end of time. Till the end of time. Jos lataat tän nettiin, niin pistä kelaus päälle tohon 30 juoksukohtaan. Nää tulee Renotus raakana nää vodit sinne YouTubeen. Mä en editoi niitä, jos ei tapahdu jotain todella epäsopivaa, hirveää. Ja mitä epäsopivaa ja hirveää on esimerkiksi. Jos joku tulee tänne huutamaan rivoukseen tai tapahtuu joku hirveä konflikti täällä striimissä, niin mä leikkaan se pois. Koska mun mielestä se ei kuulu sinne muiden nähtäville. Silloin minä veisin tämän editointipöydän kautta, mutta nämä menee täysin siis raakana tuonne nettiin. Nämä menee raasti sinne.
Kun tuolla on Doghouse, mainittiin tossa... Tuossa Levin Streetillä. Mä en nähnyt sinä missään mitään Doghousea, vaan oliko se nimenomaan just se paikka, missä mä kävin. Se näytti kyllä Doghouselta. Se jos mikä oli Doghouse. Jos et vaan löydä mitään, kuidat voi auttaa, jos tulee jumitusta, mutta jos vaan jaksat, sit get lucky. Mä aion nyt olla hyvin lucky tässä viimeisellä metreillä. Aion elää... Lunta tupaan! Trapper tähän aikaan vielä striimuttelee. Mut ei siinä, kiitos raidista kovasti, kiitos. Mä nyt toivon juoksevani nyt oikea paikka. Yes! Perskelees. Nyt laitamme sitä shoutouttia. Nämä herkut minä otan! Voi piksu, sä tulit taas viemään mun herkut. Ollaan nyt pahassa pulassa. Me ollaan pahassa pulassa. Siellä ollaan pelattu Resident Evil 7 Biohazardia. Mites Ressa 7? Mites siellä meni? Eikö sä jossain vaiheessa sanonut, että sä aloitat ton pelin? Aloititko sä sen tänään vai onko sä aloittanut sen aiemmin tällä viikolla tai aiemmin ylipäätään? Musta kyllä lukeneen, että siellä aloitetaan Resident Evil 7, mutta alkoiko se tänään? Tupla shoutoutit. Minä annan aina tupla shoutoutit. Hei, menkää seuraa Trapperia. Siellä pelataan laadukkaita videopelejä. Ja siellä on ihan kiva. Alkuviikosta aloitetaan ja tänään meni läpi. Let's go. Onko Resident Evil 7 pelaamisen arvoinen peli? Kiitosesti. Only word I remember well. Well, that's the only thing. You can use the thank you. All the greetings and the thank yous. Those are the most important things to learn at first. Laadukkaat videopeli, sure, mut ihan kiva. I don't know about that. Hei, se on se katsojan silmissä. Se on katsojan päätettävissä, että onko siellä kiva vai eikö siellä ole. Mut hei kaikille, meikä on Arska. Meikä on suomalainen VTuberi ja pelailee tällä hetkellä ensimmäistä kertaa Silent Hillia. Mä oon tänään kokeillut pelejä nimeltä Rain World, Dead Cells ja Silent Hill. Ja mä oon näitä pelejä kokenut nyt semmoset tunti 30 minsaa. Ja mä tässä muutaman minuutin päästä itseasiassa lopettelen, mutta en ihan vielä. Mutta joudun lopettamaan, koska tässä minun otsikossa lukee striimipelailu rieha. Niin siinä minä kokeilen tämmösiä pelejä, joista jonain päivänä voisi tulla vaikka tämmönen pelailu. Eli Let's Play kanavalla. Ja mä oon nyt tätä tämmöstä riehasarjaa pyörittänyt yli vuoden. Aloitin 2023 maaliskuussa tämän sarjan ja sitä on nyt poikunut 9 tämmöstä. Tämä on nyt 9. volyymi. Ja jokaisessa volyymissa on testattu 3 peliä. Katseltu vähän, että onko tästä potentiaalista tulla striimipeli jonain kauniina päivänä. Ja Rain World, Dead Cells ja Silent Hill on tänään olleet käsittelyssä. Ressa 7 oli kyllä kiva. Tykkäsin tosi paljon, vaikka olin hyvin varautunut siihen, kun se vaikutti tosi erilaiset kuin aiemmat. Alright. Eikö se 8. osa sit ollut se Village? Jos sen muistan väärin. No mä just olin tää paikas. Ei se nyt haittaa käydä täällä uudestaan, jos tää nyt olikin jotain, mitä mä unohin. Mä oon juossut täällä Silent Hillissä siis ympäri ämpäri tämän tunnin ajan. En mä pääse tonne. I'll keep you in the background while I translate because the deadline is in 2 hours. See you later. Oh, there's a deadline. Oh dear. Well, keep me on the background. Focus on the deadline. Good luck with that. Hopefully you can get it done before the deadline. Ilmeisesti en oo pelannut sitä vielä. Mut omistaksä Resident Evilin? Itse asiassa mä voisin semmosen kertoa, että mä siis harkitsin vahvasti lisääväni tähän riehaan Resident Evilin. Mut mä backdownasin siitä lopulta. Ja otin koirasta osuman. Mä backdownasin siitä ja sen tilalle tuli Dead Cells. Mut mä pidin Silent Hillin ja Rain Worldin paikan.
droppasin ressan Dead Cellsin edestä. Itse asiassa siinä oli semmonen toinen indie-peli, joka on Castlevania vaikutte nimeltä Eldrand. Kiitoksia Guzmo followista. Thank you for the follow. Guzmo. Meillä on norski, jonka nimi on Gizmo. Sikälikin hauska. Yhteen sattuma. Pääsisinkö mä taloon? Talo! Vittu! Äkkiä! Ei! Älä jää sen kanssa sinne verannalle! Tää täällä kuistilla puree mua olkapäähän. Apua. Mihin mä jäinkään? Niin. Siellä oli siis... Alun perin tässä piti olla tässä tämänkertaisessa riehassa Rainworld, Eldrand ja Silent Hill. Eldrand tuli sen Resident Evilin tilalle, mut sit kun mä sain tietää, että Dead Cells on alennuksessa, mä ostin sen ja vaihdoin sen Eldrandin kanssa, niin nyt se lineuppi oli Rainworld, Dead Cells, Silent Hill. Silent Hill ei missään vaiheessa ollut se, mikä pitää korvata, koska tämä pitää kokea. Ja mun review tästä on se, että peli voisi oikeasti opastaa mua paikasta A paikkaa B, eikä jättää kauheasti minun varaan tätä gameplaytä. Ja nämä kääntymiskontrollit on ihan ass. Siis mä en voittanut sitä ensimmäistä encounteria tommosen nahkiääslinnun kanssa. En voittanut sitä, koska tää hiton hahmo ei juossu nurkasta pois. Ja nyt tän tunnin aikana mä oon jotenkin alkanut ymmärtää tän pelin kontrolleja. Mut mä oon silti juossut ympäri tätä Godforsaken kaupunkia. Ja juoksemalla väistänyt näitä otuksia. Mä en ois yrittänyt tappaa näitä. Lempinimeni lapsena oli Gizmo. Damn, Umu. Mistä oot saanut tämmösen lempinimen? Tai miksi sait sen? Puppista keikkaa. Et mun tulee välillä tämmönen sarja, tämmönen striimipelailurieha, missä mä kokeilen välillä näitä pelejä. Mulla on siis aktiivisia pelailuprojekteja, mitä mä pyöritän tällä kanavalla. Multa löytyy Legend of Zelda Ocarina of Time, Pokemon XD Gale of Darkness ja Danganronpa Trigger Happy Havoc, jonka viimeinen striimi pidetään huomenna. Eli huomenna on Danganronpa striimipelailun finaali striimi ja samalla sen 1V-syntymäpäivät, koska mä olen pelannut sitä peliä tasan vuoden. Tasan vuosi sitten, huomenna, tulee kuluneeksi tasan vuosi siitä, kun mä aloitin Danganronpa striimipelailun, ja huomenna se päättyy. Kestipäs kauan, mutta parempi nyt kuin ei milloinkaan. Hui. Ovi! Please! Tää tulee! Apua! Älkää koskeko! Pysyne koskemattomuus! Onks sen takas sinne kahvilaan, mistä mä tulinkin? Oh no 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 no. Älkääs nyt. Suuttuko? Mikäs mun healttitilanne on? Ai ei, se on pari hittiä. Varmaan elän vielä näiltä nahkiaisilta, paskiaisilta. No parking anytime. En usko, että täällä on kukaan parkkeeraama sinä yhtään mihinkään. Uhuh. Jestas sentään. Täällä on tapahtunut kauheita tuhoja. Ja sit yhtäkkiä yllättäen toi haaskalintu on kadonnut. Pakita, hei, Harri.
Ei täällä ole mitään. Ne hirviöt tänne tulee. Noin. Ja nyt kun mä katson tuota nauhoitusta, niin tää alkaa olemaan nyt jo aika lailla purkissa. Jätetään tähän, lopetetaan toi juokseminen tuolla ja kiljuminen. Lopetetaan se tähän. Se on ihan hyvä. Hyvään hetkeen. Nyt on hyvä momentti. Mä siirryn tästä nopeasti tonne höpöttelyn puolelle, mutta mä nyt YouTube-vodia varten kloussaan tämän tähän. Eli kiitos Silent Hillistä. Täällä oli pelottavia kohtauksia mukana, mutta pääosin minä vain juoksin silmittömästi sumussa ja jäppäsin menemään. Mikä? Selvisin Silent Hillistä, let's freaking go! Mut se ei muuta sitä, ettäkö minä pelaisin kauhupelää vielä tässä kuussa, joten... No ei, kun hyvät voinnit ja kiitos avusta. Ei muuta kuin hyvät voinnit ja kiitos avusta. Huhu. Selvisin, I made it. Mä en oo kyllä tyytyväinen siihen, että mä vaan juoksen teille tuolla, eikä saanut mitään progressia, mutta se on jotain. Mä löysin kaupan, mä löysin ammos, mä löysin lääkkeet, ja... Mutta mä en löytänyt peliin, mä en edennyt pelissä, joten goddammit. Juman kautta, tää ei, puolitoista tuntia ei riitä tämmösiä. Ja me nähtiin hyviä anime, ei kun mitään animaatiovideoita. Ei ollut animevideoita, ne oli animaatiovideoita. Joten, tota noin, niin... Jalkoja ja kananmunia. Niitä löydettiin. Eli jotain me tehtiin, ja se oli Silent Hill. Joten mä siirryn nyt intermissionin puolelle ja pistetään tää vodi kiinni täältä YouTuben puolelta. Eli kiitoksia Silent Hillistä ja striimipelolurihan 9. volyymista. Joten menemme breakiin.